Hei. Asunto-osakeyhtiö Kukinkuja 4 ja Porras F. Mä menin sekaisin näissä. Jos mä sanon jotain väärin, niin älkää ihmetelkö. Koska me kuvaltiin paljon hissejä täällä. Valmetslihdan 1974 PS3748. 4 henkilöä tai 320 kilogrammaa. Jäi niinku talous vähän pimeämpää kuin noissa aiemmissa. Ihan varmasti jo. Tää on todella pimeä. Hetkone. Ehkä kukaan ei avaa mutkaan ovea siinä äskeisessä, vaan se on vain tämä hissi, joka pitää tästä hämäävä hissi kyllä. Auttaisiko salaa mitään? Voisi se auttaa. Täällä on niin pimeä. Ei tämä tarkastuslappu kohtaa. Siinä se salaa. B-kerros. Ja tässä lukee tietysti K. No niin. Ihan mini kynnys. Lopetetaan tämä hissivideo taas tänne. Hei hei.